Hyvää sunnuntai-iltaa ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Helsingin Pasilan legendaariselta kakkostudiolta. Se parantaa haavat, putsaa hampaat, lievittää itikan puremat, hoitaa palovammat ja puree myös sairaalabakteeriin. Ihmeaine kuusen pihka on jo vuosisatoja tunnettu lääke tai hoitomuoto, mutta vasta nyt siitä on tehty lääketieteen väitöskirja, joka tarkastetaan Helsingin yliopistossa toukokuun lopussa. Kuusen pihkan ihmeitä tekevästä vaikutuksesta kertoo lisää lääketieteen lisensiaatti Arno Sipponen. Tervetuloa. Terve. Terve. Sä törmäsit pihkaan ensimmäisen kerran 11 vuotta sitten, kun olit Kolarissa terveyskeskuslääkärinä. Miten kohtasitte? No mä tosiaan 2001 menin, kun mä valmistuin lääkärikoulusta, menin Kolariin töihin terveyskeskuslääkäriksi. Ja siellä oli ihmisiä, potilaita, joita mä sitten hoitelin heidän kroonisia haavojaan niillä hoitomenetelmillä, mitä lääkärikoulussa opetettiin. Useinkin vaatimattomin tuloksin. Sitten erääkin potilaan kohdalla yksi semmoinen konkari sairaanhoitaja sanoi, että pistä Arno pihkaa siihen, että se on hyvä. Ja niin mä sitten tein ja aloitettiin se hoito ja haava meni ihan tyystin kiinni. Sitten kun tämmöisiä potilaita oli niin kuin useampia, niin sitten tuli mieleen, että onko tämä pelkkää sattumaa, että se parantaa vai onko tässä taustalla oikeasti jotain tehoa, niin siitä alkoi tavallaan tämä tutkimustyö. Minkälaisessa muodossa se pihka silloin oli? Oliko se siis ihan tämmöistä puusta saatavaa pihkaa? Joo, ja se oli sekoitettu, kansanperinteisesti se sekoitetaan voihin tai sianihraan tai johonkin muuhun tämmöiseen. No siellä paikalliset lääkärit oli käyttäneet sitten jo pitkään tätä jonkinnäköisenä hoitomuotona. No joo, se oli siellä aika ajoin käytössä joidenkin potilaiden kohdalla, kyllä. Ja sitten te aloitte ihan tosissaan tutkia sitten samana vuonna. Teitä oli siis tutkimusryhmässä, oli metsätutkijoita ja mikrobiologeja ja ties ketä. Mistä tämmöinen innostus sitten lähti käyntiin? No tavallaan sitten kun huomasi sen, että yksittäisiä potilaita paranee melko lailla hyvin tällä hoidolla, niin sitten tavallaan alkoi tämä tutkimustyö. Ja me ollaan sitä tutkimustyötä tehty, tämä on ollut poikkitieteellinen tutkimus, ollaan tehty useiden erikoisasiantuntijoiden kanssa, mikrobiologeja, elektronimikroskopistia, eri metsän tutkimuslaitokselta ihmisiä, eri alojen asiantuntijoita on ollut mukana. Kun sitten tässä on näin montaa erilaista, siis niin kuin sanoit, poikkitieteellinen tutkimus, niin miten sitä sitten konkreettisesti alettiin tutkia ja käytännön tasolla? No me aloitettiin sillä, että ajatus siitä, että jos on krooninen haava, niin se on yleensä bakteeri voi olla siinä haavassa, niin ajateltiin, että yksikään haava ei parane, jos ei sitä infektio saa pois. Ajateltiin, että aloitetaan tutkimus niin kuin mikrobiologisilla tutkimuksilla ja ne tehtiin ensinnä. Sitten tehtiin elektronimikroskopia, elektrofysiologiaa ja pari kappaletta potilastraialia, jotka on osa tätä väitöskirjan osatöitä. No sitten kun tässä tiedeyhteisö ei käsittääkseni ollut ihan vakuuttunut tästä teidän touhusta, eli te olette tehneet tätä vapaa-ajalla ja omilla rahoilla niin sanotusti. Mikä tässä on ollut murheenkryyni tai miksi tämä ei ole ollut kiinnostava perinteisen lääketieteen näkövinkkelistä? No en mä osaa sanoa, nykyään ihmiset suhtautuu tähän hyvin positiivisesti, mutta alkujaan kun tässä tavallaan lähdettiin tutkimaan kansanperinnettä, niin se kansanperinteen tutkiminen ei ehkä ole semmoinen kovin yleinen lääketieteellinen hoito tai tämmöinen tutkimusasetelma, että se ehkä ymmärrettävästi aiheutti tämmöistä hämmennystä jossain määrin, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, niin nykyään ihmiset suhtautuu tähän hyvinkin positiivisesti. Te lähditte tätä tutkimaan ihan niin kuin hyvässä uskossa niin sanotusti. Mikä sai teidät kaikki vakuuttumaan, että nyt ollaan hyvällä asialla? No kun sä näet omin silmin, että joku semmoinen hyvin hankala haava paranee, joka on kenties ollut jollakin ihmisellä vuosikausia ja useita eri hoitoja kokeiltu, kun sä sen omin silmin näin pakkoa se on omiin silmiin luottaa, niin siitä se tavallaan lähti sitten se ajatus, että tätä pitää tutkia. Meillä on tässä esimerkkitapaus siitä, kun on pahasta haavasta kysymys. Tässä kuva livahtikin näköjään jo sinne. Eli siis tässä, 1. elokuuta 2011, minkälaista tapauksesta on kysymys? No tässä on kysymyksessä tämmöinen iäkäs, reilu 80-vuotias rouva,
sairastaa hankalaa nivelreumaa ja siihen liittyvät lääkitykset päällä, jotka sinällään jo hankaloittaa haavan paranemista. Hänellä oli ollut useita vuosia tämmöinen laskimoperäinen krooninen säärihaava, jota oli hoidettu vuosikausia erinäisin hoitotuottein ilman, että siinä tapahtui mitään. Häntä myös oli leikattu pariin otteeseen. Sitten hän yhtenä kesäpäivänä soitti mulle, että voisiko tähän kokeilla pihkasalvaa, ja hän tuli sitten tuonne mun polille ja niin me aloitettiin sitten pihkasalvahoito. Tähän liittyy sinällään yksi semmoinen mielenkiintoinen anekdoottikin, että tämä potilas ja sitten hänen kokenut kotisairaanhoitajansa, kun oli siinä polilla ensi kerralla, niin tämä rouva sanoi, että jos tämä haava menee kiinni, niin hän tarjoaa mulle ja kotisairaanhoitajalle kakun ja kahvin. Okei. Ei paljasteta lopputulosta vielä, vaan kerro, miten usein sitten tätä haavaa, tätä nimenomaista haavaa siis hoidettiin, millä tavalla? Tämä menee tietenkin vähän ehkä yksityiskohtiin, mutta tätä hoidettiin alkuun niin kuin joka päivä. Tämä eritti aivan valtavasti ja oli hyvin niin kuin hankala, mutta sitten kun hoito eteni ja tavallaan se haavan eritys loppui, niin muistaakseni se vähennettiin joka toiseen päivään se tavallaan se haavan hoito. Eli salvaa laitettiin päälle ja sideharso päälle vai miten? Juuri näin, kyllä. Ja sitten puolen vuoden päästä tilanne oli tämä. Eli voidaan sanoa, että haava on täysin parantunut. Joo, se meni ihan tyystin umpeen ja se on pysynyt ummessa se haava. Siinä on tullut semmoinen siisti tämmöinen niin kuin epitelisaatiokerros, uusi iho kasvanut siihen käytännössä. No onko tämä uuden ihon kasvaminen nyt sen pihkan ansiota? No on, kyllä. Että meidän näkemyksen mukaan se pihka sisältää useita eri ainesosia, mutta meidän näkemyksen mukaan semmoiset niin sanotut lignaanit on siinä tämän tavallaan uuden epiteelin muodostuksen taustalla. Eli siis siinä on ainesosa, joka auttaa paitsi puhdistamaan haavaa bakteereista ja tulehduksesta, myös auttaa ihoa kasvamaan. Joo, siinä on niin kuin hartsihapot on sen antimikrobisuuden taustalla. Niitä on useita erilaisia niitä hartsihappoja. Ne on sen taustalla niin, että sille haavalle tavallaan syntyy mahdollisuus parantua. Ja meidän näkemyksen mukaan sitten nämä lignaanit, jotka on tämmöisiä hormonikaltaisia aineita, niin ne on sitten joidenkin mekanismien kautta syntyy niin kuin uusi epiteeli, syntyy uusi iho. No nyt kun me ollaan puhuttu pihkasta, tässä on vilahtanut sana kuusi, mutta onko mikä tahansa pihka, minkä tahansa puun, joka erittää pihkaa, se pihka käyttökelpoista? No kansanperinteessä se on nimenomaan ollut kuusi, jota on käytetty. Ja me ollaan tutkittu hiukan myös esimerkiksi männynpihkaa. Sillä ei ole ihan samanlaisia antimikrobisia ominaisuuksia. Ja se, että se on nimenomaan kuusi tavallaan sukupolvelta toiselle mennyt eteenpäin, niin se esimerkiksi männynpihka ei teholtaan ole ihan samanlainen. Onko teille selvinnyt miksi? No siitä ei ole tarkkaa tietoa. Todennäköisesti ehkä hartsihappokomponentit, en osaa sanoa. Tässä Suomessahan on tämä pihka-asia tunnettu jo siis lääketieteessä jo 1500-luvulta ja siitä on kansanperinteessä tietysti kulkenut tietoa pitkään niin kuin suusta suuhun menetelmällä tyyppisesti ja purukumia, mutta 43 vuonna kerättiin pihkaa. Partiolaiset keräsivät pihkaa, katsotaan. Samalla opastettiin partiolaisia pihkan keräyksessä. Pihkasta valmistetaan hartsia, joka on välttämätön tarveaine paperiteollisuudessa. Ilman hartsia ei saada paperia. Pihkaa kerätään kuusen ja männyn haavoista ja kannoista veitsellä, kuitenkaan elävää kuorta vahingoittamatta. Pihkaa kerätään käytännöllisimmin paperipusseihin. Pihkaa keräämällä voivat nuoret ansaita hyviäkin päiväpalkkoja. Pihkaa ostavat yksityis- ja osuuskaupat maksaen siitä 9 markkaa kilolta. Pihkan keräykseen on saatava metsänomistajalta lupa. Ennen myyntiä on kaarnan palaset ja muu roska erotettava pihkan joukosta pois. No miten te sen sitten teette nykyaikana, eli miten te keräätte tai keräytätte pihkaa? Onko se niin, että pannaan kuusi poikki ja sitten ruvetaan sitä keittelemään vai
Ei, sitä ei valuteta, vaan itse asiassa se on nimenomaan tuommoista samantyyppistä, mitä tuossa näytti olevan. Eli ne on puita, jotka on niin kuin vahingoittunut. Ne on saanut haavan kylkeen esimerkiksi salamaiskun seurauksena tai metsäkone on tehnyt haavan kylkeen. Sitten se erittää se puu semmoisen piikkaknöölin, niin sitä kerätään. Ja jos ajatellaan, että sitä nykyään sekoitetaan siis mihin? No se on tässä niin sanotussa modernissa pihkasalvassa, niin siinä se on semmoinen perussalvapohja. Se on niin kuin standardoitu menetelmä, millä tavalla se valmistetaan, ja sitä ei kuumenneta. Eli nyt ollaan tilanteessa, jossa siis te keräätte pihkaa ihan vähän niin kuin nuo partiolaiset tuossa äsken. Kuinka paljon sitä tarvitaan, sitä pihkaa sitten, niin kuin jos ajatellaan, että tulee kilo vaikkapa valmista salvaa? Niin tuossahan on tuossa tässä modernissa Abilar nimeltään pihkasalvassa, niin siinä on 10% se pihkapitoisuus. Jos on 20 gramman tuubi, niin se on 2 grammaa. No te olette tehnyt tästä siis kaupallisen tuotteen ja sitä ollaan nyt tietysti lähdössä kauppaamaan muuallekin kuin Suomeen. Mutta että minkälainen bisnespotentiaali tässä, jos ajattelee sitä, että ajatellaan tämä ensin niin päin, että minkälaisia säästöjä tässä on mahdollisuus terveyskeskuksille, jos kerran tulokset oli ton näköisiä, niin tyylin per potilas. No se, että se haava menee kiinni, tämmöinen niin kuin vaikka tämä rouva, niin se, että se haava menee kiinni, niin se on ihan merkittävä säästö jo itsessään. Ja luonnollisesti sitten se, että miten paljon se haavanhoito maksaa, niin onhan sillä ihan merkittävä, ihan todellinen merkitys. Että useinhan nämä potilaat maksaa itse näitä hoitoja ja onhan sillä, kun hoito kestää kauan, niin merkitystä, että miten paljon se maksaa. No entäs sitten tämä bisnesmahdollisuus? Tiedetäänkö ulkomailla, että Suomessa on tämmöinen ihmeaine kuin kuusenpihka, joka parantaa haavat? Ja tehoaa sairaalabakteeri, joka on tässä käsittääkseni se aika merkittävä juttu. Joo, se on yksi merkittävä asia, mutta toi on nyt esimerkiksi Itävallassa käytössä ammattilaisilla. Mä kävin siellä viime syksynä pitämään esitelmää paikallisille lääkäreille. Ja siellä he käyttää sitä ihan säännöllisesti. On myös muita maita, mihin on tunnusteluja ja tämmöistä aloitettu, mutta Itävallassa se on tällä hetkellä käytössä ja tulokset tai palaute, mitä ollaan saatu, on kyllä erittäin hyvä. Teillä on nyt tuotteelle CE-sertifikaatti ja sitten väittelet nyt toukokuun 24. päivä. Mitäs seuraavaksi? No meidän tutkimukset ilman muuta jatkuu koko ajan ja toivotaan, että muutkin tekis tutkimusta tämän osalta, että tiedettä ja tutkimusta tarvitaan. Kiitos Arno Sipponen.